Oikein hyvää alkavaa viikkoa. Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet natseista ja journalismista. Jokainen viime viikonloppuna sosiaalista mediaa ja julkista keskustelua seurannut tietäneen, että kyse on tietenkin tästä Ylen perjantai-dokumentista, jossa toimittaja Sean Ricks kävi haastattelemassa paria lappilaista persunuorta ja sitten tietenkin tästä lauantaina julkaistusta äärioikeistolaisjutusta, jossa nuoret Venla ja Miska kertovat, että minkälainen on heidän kansallisromanttinen ja kansalliskonservatiivinen ideaali, jonka mukaan he elävät. Ja tästä nousi tietenkin hirvittävä poru. Ennen kuin mennään siihen, niin vaan sanoa, että mun mielestä, kun henkilö kertoo esimerkiksi tässä Venla ja Miskan tapauksessa, taas olla Miska, joka tuossa sanoi, että hänen niin kuin poliittinen ideaali tai yhteiskunnallinen ideaali on esimerkiksi espanjalaisen Francisco Francon diktatuuri, fasistinen diktatuuri, tai kun herrasväki pohjoisesta kertoo, että täytyy olla tietty määrä geenejä, täytyy olla oikeutta, täytyy olla syntynyt tietyssä paikassa, tai täytyy olla tietyn värinen, jotta voi olla suomalainen, niin onhan siinä mennyt pikkusen niin kuin ajatus käynyt jo sivuraiteella. Ei siinä, jokainen saa olla sitä mieltä. Se ei mua haittaa. Jos sinä haluat toteuttaa omassa parisuhteessasi perinteisiä sukupuolirooleja tai kansallisromanttisia ideaaleja, tai jos on sitä mieltä, että eri väriset kuin valkoiset ei voi olla suomalaisia, niin se on sun henkilökohtainen näkemys ja siihen sulla tietysti on oikeus. Mutta siinä vaiheessa, kun se tulee osaksi sun politiikkaa ja nämä alat ajaa Suomesta semmoista maata, jossa näitä ideaaleja ruvetaan käytännössä toteuttamaan tai ottaa käyttöön, niin siinä vaiheessa mulla tulee ongelma, koska se vääjäämättä tarkoittaa sitä, että mun ja hyvin monen muun suomalaisen ja täällä elävän ihmisen oikeuksia ruvetaan rajoittaa hyvin merkittävällä tavalla. Joten täytyy myös ymmärtää, mistä se vastareaktio tulee. Tietysti ihmiset on loukkaantuneita siitä, että osalla porukasta niin käsittämättömän ahdas maailmankuva, että jos ne tulisi joskus toteen, niin maailma tai Suomi olisi tosi erilainen ja monelle ihmiselle helvetin paljon huonompi paikka. Mutta sitten siihen journalistiseen osuuteen. Aika moni kansalaisvaikuttaja, varsinkin vasemmalle kallella oleva kansalaisvaikuttaja, tietenkin pöyristyi tästä, varsinkin tästä Venla ja Miskan haastattelusta, ja koko viikonloppu oli Twitterissä sitten, ainakin Twitterissä ja monessa muussakin paikassa, semmoista paranpärinää siitä, että miten Yle antaa tilaa tämmöisille natseille ja kuinka Yle nyt normalisoi rasismia ja normalisoi äärioikeistolaisuutta. No ihan aluksi on sanottava, että kun media rummuttaa niitä vasemmistoajatuksia päivästä toiseen, viikosta toiseen, vuodesta toiseen, niin on mun mielestä hieman kohtuutonta valittaa siitä, että annetaan tilaa muillekin näkemyksille mediassa. Toki, ei nämä, jos sä luulet, että tämmöisen yhden artikkelin tekemällä ihmisten mieli jotenkin muuttui yhtäkkiä, että joo, niinpä onkin, että kylläpä se rotusyrjintä onkin hieno juttu, niin eihän sulla ole kauheasti luottamusta siihen, että Suomi esimerkiksi korkeakoulutettuna jälkiteollisena yhteiskuntana olisi pitänyt tai antanut kovin hyviä eväitä täällä elävien ihmisten elämään. Mutta ihan oikeasti, kyllä media on niin täynnä vasemmalle kallella olevia kolumnisteja, journalisteja, TV- ja radio-ohjelmia ja kaikkea, että ei tämä nyt varmaan sitä hegemoniaa hirveästi keikata. No sitten taas voi aina puhua siitä, että olisiko joku, monet sanoivat, että journalistin olisi pitänyt kritisoida enemmän näitä tyyppejä, ja mulla tuli niin kuin mieleen, että no joo, tietenkin sille olisi perusteet olettaen, että kyse ei olisi esimerkiksi henkilökuvasta, jossa vaan selkeästi näytetään, että minkälainen maailma on. Ja journalistin tehtävähän kuitenkin on näyttää maailma todellisena meille kuulijoille. Mitään siitä pois ottamatta ja mitään siihen lisäämättä. Joten mun mielestä tämä on paljon parempi kuin se, että journalisti Sean Ricks olisi lähtenyt hirveän kriittisellä kärjellä haastaa näitä ihmisiä välittömästi. Tämä on heidän ensimmäinen kerta missään mediassa oletettavasti.
Olisiko he kertonut omia mielipiteitä niin avoimesti? Olisiko he ollut rehellisiä? Oltaisiko me saatu tietää, mitä nämä ihmiset oikeasti ajattelee maailmasta? Ja jos ei, niin olisiko meidän analyysi oikeistolaisista millään tavalla relevantti, jos me ei tiedetä totuutta, jos me ei tiedetä, mitä he ajattelee? Mun mielestä Sean Ricks teki aivan loistavaa työtä tässä, että hän selkeästi ei sellaisena kuin nämä kaksi herraa tässä esimerkiksi kokee suomalaiset. Sean ei siis mahdu näiden herrojen suomalaisuuden määritelmään, ja silti hän lähti neutraalisti, hyvin asiapitoisesti ja haastattelemaan heitä, ja toi mun mielestä omilla kysymyksillä hirveän hyvin esiin, että kuinka kieroutunut näiden ihmisten ajatusmaailma sitten loppujen lopuksi on. Sama koskee tätä artikkelia. Hyvin neutraali, informatiivinen, totuudenmukainen, ennen kaikkea totuudenmukainen. Koska jos me tehtäisiin niin, kun täällä esimerkiksi nyt kokosi näitä juttuja Twitteristä, että jos me käsiteltäisiin, jos journalistit käsittelisivät maailmaa niin kuin nämä ihmiset haluaa, niin kysehän ei olisi enää journalismista, vaan kyse olisi poliittisesta propagandasta. Jos journalisti aina värittää uutisartikkelinsa tai minkä tahansa juttunsa sillä omalla maailmankuvalla, niin kyse ei ole enää journalismista. Kyse on silloin puoluelehdestä kenties, sekä ei ole mun mielestä kovin niin kuin yksilitteisesti rehellistä journalismia tai journalismia ansi. Mutta kuitenkin. Ei me voida vaatia journalisteilta, että heidän täytyy olla just sellaisia kuin lukija haluaa, vaan heidän tehtävä on näyttää maailma todellisena, semmoisena kuin se oikeasti on. Ja harmillisesti niin moni ei ole ymmärtänyt, että mistä journalismissa oikeasti on kyse. Edes valtapyramidin huipulla istuvat ei näytä ihan täysin tajuava, että mitä journalismi oikeasti tarkoittaa. Journalismi ei ole sitä, että juuri heille sopivia mielipiteitä tuodaan julkisuuteen ja kaikki muut estetään, vaan journalismi on edelleenkin sitä totuuden tuomista, totuuden mukaista informaation välittämistä, tiedon välittämistä. Esimerkiksi Vasemmistoliiton kansanedustaja Veronika Honkasalo esitti tämän jälkeen Twitterissä, tämä on mun mielestä niin käsittämätöntä, että ihminen, joka on tehnyt fasismin, äärioikeistolaisuuden, natsismin, kaikkien tämmöisten pahojen asioiden vastustamisesta itselleen poliittisen uran. Ja niissä asioissa mä oon ihan samaa mieltä hänen kanssa. Niin hän itse esittää, että kun nyt on tehty yksi tämmöinen juttu, henkilökuva jostain äärikansallismielisistä, niin tutkijoille ja toimittajille järjestettäisiin täydennyskoulutus, jossa sitten vapaa median vähän niin kuin taivuteltaisiin ymmärtämään, että heidän omaksi hyväkseen olisi ilmeisesti parempi tehdä semmoisia juttuja, joista vallanpitäjä tykkää. Eikö tämä ole niin kuin, tämä on siis totalitarismin määritelmä, että valtiovalta ottaa median haltuun ja kertoo sille, millä sävyllä, millä kulmalla, mistäkin asiasta täytyy julkisuuteen kertoa. Mä niin kuin, että minkälaisia keloja, että jos ihminen, joka jotenkin niin kuin jaottelee toisia ihonvärin mukaan tai syntyperän mukaan, niin jos hän on vähän niin kuin kiero päästä, niin kyllä tämä on ihan yhtä kieroa mun mielestä. Ja mun mielestä tämä niin kuin manifestoi täydellisesti sen, että hyvin hyvin harva tähän asiaan kantaa ottanut, ei sitten kuitenkaan ottanut kantaa itse asiaan, vaan moni hyökkäsi Yleä kohtaan, toimittajassa on Riksiä kohtaan. Missä ne argumentit, siis äärioikeistolaisuutta, äärikansallismielisyyttä, fasismia, totalitarismia, natsismia vastaan on helvetisti hyviä argumentteja, joita minäkin olen yrittänyt vuosikaudet tällä YouTube-kanavalla käydä läpi. Niin sitten kun tulee tämmöinen täydellinen syöttölapa, niin kaikki on niin jotenkin pöyristyneitä, että he ei pysty edes yhtä argumenttia keksiin tähän asiaan, vaan sitten ruvetaan niin kuin pyöriin tuolla aasisiltoja pitkin ja ihmettelen, kuinka joku toimittaja kehtaisikin tehdä tämmöisen jutun. Miten se kehtaisikin edustaa vapaata mediaa tekemällä jutun, jonkun totuudenmukaisen jutun ja näyttämällä meille maailman niin rujona kuin se on. Kehtaisikin. Maalauta. No anywho,
riittäkö tämä tältä erää. Mä nostan hattua toimittaja Sean Rixille. Tämä oli mun mielestä hieno. Nämä molemmat jutut oli hienoa semmoista Louis Theroux-maista dokumentaaria, jollaista tähän maailmaan mahtuisi paljon enemmänkin. Ja mä toivon, että nämä jatkat tällä tiellä, vaikka tietenkin ristipaine on varmasti aika kova. Ja jatkossa, please, mitä tahansa nämä teetkin, niin älä selittele ihmiselle, koska mitä tahansa nämä sanotkin, minkälaisia tahansa selittelyviestejä nämä laitatkin tämmöisten juttujen jälkeen, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Pidä siitä journalistisesta integriteetistä kiinni ja tee just semmoisia juttuja, jotka näyttää maailman meille just sellaisena kuin se oikeasti on. Mutta ei mulla tämän tähellisempää. Täältä tähän ei muuta kuin palaamme asialle. Se on moro. Medialtaan.